Kolderi tästä taas terve. Elikkä joo, pääs käymään sellainen pikku vahinko, että mulla tuli tosiaan nyt täyteen 7 vuotta tupakoinnin lopetuksesta. Eli paljon mä oon säästänyt näiden 7 vuoden aikana. Elikkä joo, siis tää on vähän keskiarvio hinnasta, koska ryökien hinnat on noussut, mutta suurin piirtein, jos ajatellaan silloin, kun mä oon ryökannut normikokoisia askeen, ne on maksanut joku 4,5, nykyään maksaa 7,80, jos oikein katsoo. Niin mä laitan keskiarvio, että 6. Niin näin ollen näiden 7 vuoden aikana mulla olisi pitänyt röökiin mennä 5370 euroa. Siinä on, niinku, siinä on paljon rahaa, niinku, melkein 5,5 tonnia. Ja röökejä siinä olisi silti ollut vain vähän vajaa 18 000. Hyi se, mikä kasa niin karsinogeeneja ja muita myrkkejä yökin. Aika jännä, kuinka elämä kuljettaa sillä, että siitä on jo 7 vuotta. Ja missä se on ne pitkäaikaisvaikutukset? Niin? Ei ainakaan mulla näkynyt. Päinvastoin, mullahan on, kun mulla on noita syöpäkontrolleja ollut, niin ne on vaan paranemaan ja paranemaan päin. Että etenkin tossa, kun mä pudotin painoja ja muuta, niin lääkäri totesi, että ei hän oikein tiedä, että tarvitsisiko sun enää tulla kontrolliin, mutta tuun nyt vielä viimeisen kerran. Mutta alkaa tää olemaan vähän jo tällaista resurssien hukkaamista, kun näin hyvässä kunnossa ja muuta. Mut niin. Mä ajattelin siis tehdä toisaalta spessun, toisaalta ei niin spessun. Mä oon kuitenkin käsitellyt tämän aiheen jo yhdessä mun videossa, justiin tupakoinnin lopetukset, niin mä ajattelin, että mä voisin reagoida siihen tosi omaperäistä, eikö totta? Ei vaan, ajattelin, että se kuitenkin aika hyvin tiivistää kaiken sen, mitä niinku silloin ajattelin. Ja onhan se nyt katseluimpia videoita mulla, että 4300 vähän päälle katselukertaa. Mut joo, mä en ole tosiaan kattonut tätä varmaan pariin vuoteen sen jälkeen, kun se on sitten tullut. Mä ajattelin vähän muistella menneitä ja vähän behind the skenes juttuja kertoa taustaa. Eli joo, laitetaan pyörimään. Toi oli hieno paikka kuvata. Toi on siis kuvattu Jalasjärvellä tuolla Kiuaskalliolla. Ja tervehdys. Mulla justiin... Mun nimi on Rami, tunnetaan myös nimellä Joo, Koulutus. Kyllä, mun nimi todellakin on Rami. Entinen tupakoitsija sekä syöpäpotilas. Mutta joo, siis tuolla käytiin kuvaamassa Kiuaskalliolla lumisateessa ja mulla olisi pitänyt olla bileissä tuona iltana, niin meillä oli hyvin lyhyt varoaika, niin puolesta tunnissa hyvä tunnissa käytiin kuvaamassa vähän timelapsea ja kuvituskuvaa. Nykyisin. Mä oon terve höyryttelijä. Huomatkaa taas mun painonpudotus tuosta verrattuna tuohon. 4 vuotta tupakoimatta. Ja nyt 7 vuotta. Joten ajattelin kertoa siis hieman taustojani. Mä oon tosiaan tällä hetkellä 28-vuotias. Misteri käytös siinä. Mulla isä poltti. Tai ajattelin, että se on coolia, että kovat jätkät polttaa. Ja no ei se kyllä enää ole. Miespuoliset poltti 16-vuotiaana. Kokeilin ensimmäistä kertaa. Tuo oli sinällään hauska kertoa äitillekin tuosta jälkeenpäin, että joo, että 16 kesäisenä jo. Se oli aluksi vähän satunnaista, mutta sitten ajan myötä se lisääntyi. Että niinku, huomaa kyllä tuon kuvanlaadun parantumisenkin. Se vähintään 30 savuketta. Tämä on muuten tosi hämmentävää puhua itsensä päälle. Mä sairastuin nimittäin syöpään, kyllä. Oi, tuo kuva on niin kamala. Siinä tosiaan ja silti niiden hoitojen aikana, jota kesti siis vuoden verran, niin silti mä vielä poltin, koska ihminen on... Sä olit idiootti. Ja tuolta mä näytän ilman tukkaa. Morjesta. Mä oon Rami. Pikkuveli. Juuras. Tunnetaan myös just. Oli myös siinä Chili Noodle videossa. 2010. Jos mä olin sanonut, että lopetan, niin mä olisin tuntenut itseni tekopyhäksi. Olihan mä niinku kokeillut kaiken maailman lopetuskeinoja ennen sitä, niin kuin sillä en hirveän vakavasti, mutta sillä lailla kokeilin, että toki miltä tuntuu. Toki yksi, mitä joku voisi niin ajatella, että käytinkö mä nuuskaa ollenkaan niin testimielessä, että pääsisikö mä eroon röökistä? En ole käyttänyt silloin, koska se nikotiini ei ole kuitenkaan niin äärimmäisen tärkeä. Mulla tuli huono olo siitä. Mulla on tällä hetkellä nikotiini, mitä mulla on käytössä, niin 1,2 milligrammaa ne. Mä oon ottanut 16 milligrammaa sella. Niin hoitojen jälkeen terveeksi. Mä näin mun kaverilla höyryttimen. Ja mä olin, että
Että mitä hitsiä. Röökin kädessä. Voiko tuo muka toimia? Että ja tuolla on... Se, mä olin ruvennut pudottaa itse asiassa painoa, mutta sitten syöpä vei sen. Muistaakseni tuohon aikoon sen röökikuvan aikoihin painoi jotain 105-110. Nyt mä olen alle 96 kiloinen. Ja otin suhteellisen korkean milligrammaisia nesteitä 18-24. Ja tällä hetkellä 1,2 milligrammaista menee. Että olin sitten, että joo, kokeilla, että toimiiko tää. Se oli niinku, heti kun mä sain laitteet, kaikki tupakat loppu. Että siitä oli viikko. Sori, mä en ole nähnyt tätä pitkään aikaan. Käymässä, niin mä kokeilen. Että vedin yhden hatsin, mutta se maistui niin kuolemalle. Niin mä tuumasin, joo, se oli siinä. Ei enää ikinä. Pitkään aikaan röyki ei ole edes enää haissu hyvältä. Se, niin kun se makumaailma ynnä muu, se kiehtoi mua niin paljon ja se antoi mulle niin paljon se makumaailma, että mulla niin kuin se tupakka, niin se ei koskaan oikein ollut se nikotiinitarve se suurin asia mulle, vaan se oli se tapa, että niin kuin saa vetää niin kuin henkeensä. No niin kuin tässäkin nyt, kun on katsonut niin, tätä, niin yhdet henkoset otin. Hyvää. Silloin kun mä aloitin niin kuin niillä halvoilla aloitusjutuilla, niin eihän ne niin kuin hirveän häivejä ollut silloin. Jos mitään tämän hetken aloituslaitteita olisi silloin saanut, mitä itse aloitin, niin voi apua. Se olisi ollut paljon helpompaa. Keuhkojen tilavuustesti myös tehty. Joo, toikin ihan ok, mun kuntokin niin ei haittaa yhtään höyryttelyä, että mä vaikka käyn salilla, niin mä pystyn silti vetämään. Versus jos mä olisin röökiä vetänyt, niin en mä pystyisi salilla käymään. Mä pystyn hengittämään paremmin. Happi loppuus kesken. Mä jaksan paremmin. Ja maistoon paremmin. Ja toi makuaisti oli, sitten se oli melkein järkytys, että herra jukelit, näinkö voimakkaasti asiat maistuu. Esimerkiksi mä en ole kultalonkeroa enää voinut moneen vuoteen juoda, koska se maistuu liian makeille. Yleisömäärä kasvo ja, niin ja kasvaa edelleen. Jokainen rupesi kehittelemään nesteitä. Ehkä vähemmän niitä harrastelijameininkiä, mutta enemmän sitä tapakäyttäjiä. Niin kuin maailman hyvin. Ne makuaineet, ne antoi mulle niin paljon enemmän, että mulla on lähtenyt painoa sen takia. Voi kuule, voi kun olisit tiennyt silloin, että paljon sulla tulee lähteen painoa vielä jälkeenpäin. Se on itsessään porukka, mikä meillä on kasassa. Niin kuin, mistä ai porin miitti. Tiennyt, mutta mikä on hiljalleen tullut. Vuodelta kivi ja käpy. Ihmiset, joilla ei olisi mitään muuten yhteistä keskään. Niskakin siellä vilahti. Niin kaikilla on yhteinen sävel. Että ja Jan-Ilmaria. Ja Karia, jotain hyviä linkkejä ja makumaailmaa, mistä ne keskustelee keskenään. Tuo oli taas Tampereen miitistä, eli tosiaan kaksi eri miittiä tuossa. Ei tarvitse enää välttämättä niin kissojen ja koiden kanssa etsiä tietoa, mutta kun kadun miehet... Ja nykyään niin kivijalkakaupoista, kun ei voi enää tilata, niin kivijalkakauppojen tyypit tietää aika hyvin, mitä ne myy. Yhä enemmän. Ihmisiä on yhä enemmän, jotka jeesii. Ja tosi paljon asiakkaat käy niin, että niillä on joku tuttu mukana, että ne niinku jeesii niille jo, kun ne tuntee ne paremmin, että paljon niillä on röökin käyttöä ja muuta. Ehkä silloin 4 vuotta sitten ei ollut tutkittu, mutta nykyään on hyvin paljon tutkittu. Mm-hmm. Muun muassa Farsaliinos on tehnyt hyvin merkittäviä löytyjä ja ne on ollut positiivisia. Että älkää uskoko, jos teille sanotaan, että ei ole tutkittu. Se ei pidä paikkaa. Vieläkin jaksetaan sanoa, että ei ole tutkittu. Että tämä on tupakka. Ei ole pitkäaikaistutkimuksia. Höyryttely on yli 10 vuotta vanha juttuja tässä kohtaa. Tämä on lähtenyt ihmisistä. Koska se on se pitkäaikais vaikutus, onko se sitten joku 50 vuotta? Siinä kohtaa on voinut saada kaikkea mitä muutakin. Tämä on nimellä Cold Air. Kyllä. Ja mä olen yksi todiste höyryttelyn toimivuudesta. Tuossa tulee niin paljon muistoja mieleen tosta. Ja tuon häistä toi kuva. Siinä mä olin kanssa aika ylipainoinen. Ei hyö. Siinä on nämä tullut tuo. Yksi toinenkin elämäntapa muutos justiin toi painonpudotukseen liittyvä. Mut niin, se oli semmoinen. Paljon ajatuksia kulkee tuosta. Tosta noin. Ne piti vähäksi aikaa hiljentyäkin funtsiin, että niin. Miten tuota nyt purkaa sen jälkeenpäin ja niin herää niin paljon justiin tunteita ja ajatuksia tuolta ajolta ja niin kuin sitä syöpäajasta sun muusta. Mä joskus meinannut tehdä videon, tuohon aika pitkälti käsittelee nimenomaan mun tupakointia
ja sen loppumista, niin joskus miettinyt, että pitäisi tehdä video, joka olisi omistettu nimenomaan mun syöpäajoille, koska siellä on kaikenlaista hassun hauskaa ja ei todellakaan mitään hirveän hauskaa. Että niin kun sen takia ei sillä, että mä haluaisin lypsää sillä asialla siis pois se minusta. Siis sen takia mä en ole viittinytkään vielä tehdä, kun tuntuu, että en mä halua kerätä klikkiotsikkoja sillä, että hei, että mulla on ollut syöpä, jee, kiva, jee, jee. Vaan ihan sillä, koska tämä nyt menee ihan asiasta kukkarukkuun, mutta ihan sillä, koska se syöpä, mikä mulla oli, oli kivessyöpä. Mä en muistaakseni mainitse tuo sitä, mutta ihan sillä kiinnostaa tehdä siitä, koska tosi paljon on niin kun rintasyöpäkampanjaa ynnä muuta, mutta mitä sitten kivessyöpäkampanjat sun muut, että niin kun, jos kanavaa seuraa tai tämän, pelkästään tämän yhden videon näkee joku sellainen, jota kiinnostaa tietää mun kokemuksia, vertaistukea ynnä muuta, niin kommentoikaa tai mitä tahansa, mutta saa kiinni justiin tubesta, Instagramista, ehkä joskus vielä Facebookistakin, jos mä jaksan ja viitsin luoda tuon profiilin. Ainut vaan, että Colder-nimellä on aika paljon jo kaikenlaisia niin tykkäyssivustoja, niin pitää katsoa. Elikkä joo, että jos kiinnostaa tietää, niin heittää kommenttia. Saa tähän videoonkin laittaa kommenttia ennä muuta. Siis sieltä tosiaan tulisi jos jonkinlaistakin storia tai muuta. Ja no, mun entisen, joka munkaan sairasti syöpää siellä, jota hoidettiin, niin se on itse asiassa kuollut. Sain itse asiassa kuulla siitä, mitähän siitä oli, kun se kuoli varmaan parisen kuukautta. En tosiaan syöpään itsessään liity, mutta joo, raffi juttu silti. Mutta joo, ehkä siitä sitten siinä videossa sitten meidän kommelluksista ja tollaista, jos siis kiinnostaa, että mä tekisin jotain sellaista. Joten vähän positiivisempiin asioihin taas, että joo, ei mitään, mä oon terve kuin pukki, ei mitään ongelmaa, painoa lähtee, jee, videot on kiva tehdä ja mahtavaa, että mun seuraa näinkin paljon ihmisiä ja toivotan kaikki tulevatkin sitten tervetulleeksi. Joten eikä siinä muuta kuin erässä nyt esillä, tullut mielessä. Me palataan taas seuraavan videon parissa, joten se on varot!